Joo, tuli YouTubeen kommentti, että nämä venttiilivälykset on joku onnistunut säätää sillä lailla, että mittaa nämä kaikki välykset ja siellä on sitten ne välyksen säätöpalikat, niin niiden paikkoja vaihtelemalla on onnistuttu melko lähelle saamaan tuo välykset oikein, ettei ole tarvinnut tilata kuin muutaman noita välyksen säätöpalikoita, niin mä kans rupesin testaamaan sitä. Mä oon tässä jo mitannut 3 sylinteristä, että 1 sylinteristä vielä täytyy mitata nuo välykset. Niin täytyy sitten laskea, että mulla on mikrometri, niin mä irrotan sitten nuo paininkupit ja niiden alta ne säätöpalikat ja mittaan niiden paksuudet tonne ja sitten mietiskelen ja laskeskelen sen, että saataisiko nämä lähellekään kohdilleen. Tässä ilmeisesti on, ei varmasti ole ihan alkuperäiset venttiilisääjöt tässä, kun tämä on kuitenkin 99 vuoden pyörä. Niin, tässä on nuo imuventtiilit on pikkusen alle toleransseen, mutta pakoventtiilit on ollut aika hyvin toki toleranssia alarajoilla, että katsotaanpa miten se sitten onnistuu tuo säätö. Ja tästä pyöräytän nyt taas moottoria 180 astetta. Saahan tuo sylinteri yläkuolo kohtaan. Ja sitten ruvetaan tökkiin liuskoja väliin, että tuo 25 ei mene. Saankohan mä tätä parempaan kulmaan. Kaksivitonen ei mene. Sitten otetaan 20. Sekään ei mene. Eli tämä on sitten reilusti alle. 0,15 ne menee noin kevyesti, niin mulla ei sen tarkempiin mittoihin ole noita rakotulkkeja, niin se pitää sitten arvioida, että kun 0,20 ei mene ja 0,15 ne menee, niin heitetään puolesta välistä, se on 0,18. Eli se on silloin oikeastaan aika paljonkin alle. Pakoauko väli 0,22-0,28 olisi tuo väli tuohon toleranssi. Ja imuventtiilillä 0,13-0,19. Kyllä nämä kaikki näistä joudutaan säätä. Otetaanpa tuossa aloitetaan 20. Ei mene 20 kesäinen. Ei mene 15. 10 menee aika nihkeästi. Joo. Ja tuo toinen on kyllä... Toinen on 10. Ja toinen olisi joku 11 arviolta. Täällä laitetaan 12. Noin. Nyt on mitattu nuo nykyiset välykset tuonne ja kirjattu ylös. Ja jotta vähemmän sekoituksen vaaraa, niin mä nyt irrotan eka imunokan. Laitan ne järjestykseen tuohon pöydälle ja sitten niin on toki joo, on se hyvä nuo pakonokankin. On enemmän valinnanvaraa sitten noihin. Niin, noin. Kokeillaanpa saadaanko me tää auki. Pyöritetään ihan kokonaan, kun tää on vähän tietenkin jännityksen. Joo.
Siinä on imupuolen kilkkeet. Loppuu pöytätilaa kesken. Se on mukava, kun tilaa kirjoittaa. Mä muistelisin, että näissä ainakin joissakin on ollut numerot, luvut kirjoitettuna, että kuinka paksut nämä on. Nämä on kulunut sen verran, että en muista nää, eli täytyy mikrometrillä mittaa. On Piltemän laatukampe. Nyt se on kalikoitu. Joo, eli tuossakin on kulunut luku pois, niin mitataanpas. Tehän nää onnistuu loppuun ottamatta mihinkään. Elikkä milli 2. Tää on niinku 2,42. Jos ihan oikein tulkitte. Tuosta vielä. Eikö tuossa on 2 milliä, eli tämä on puolitoista. Onko se niinku 1,92 silloin? Joo. Eli 1,92. Se oli nytten tuolta katsottuna kolmannesta. Elikkä toisin sanoen, kun meillä nyt oli venttiilivälys siellä 0,1, niin siellä oli 1,92 paksu tuo säätöpala. Meillä pitäisi saada sitä 0,03-0,09 milliä enemmän. Eli meillä pitää laittaa ohuempi säätöpalikka tonne 0,89 tai 0,83. Semmonen palikka tonne väliin. Silloin se isonee se välys siinä. Mä mittailen tällä lailla nyt nuo kaikki säätöpalat tuolta, kirjailen ne tuonne lappuihin. Samoin samalla lailla puran tämän pakonokankin tästä ja sitten mä laskeskelen minkälaiset palikat sinne tarvii väliin ja mä katon sitten nuista, että saanko me niiden paikkoja niin vaihtelemalla sääjettyä tätä niin sinne päinkään. Ja sitten toki, että mitä jää uupumaan ja laitan tilaukseen jostakin sopivia säätöpalasia. Noita sai yksitellen, ne ei montaa 10 senttiä maksanut kappaleen. Toivotaan, että alle 10 palikalla pääsee. Ei budjettipauku. Joo, täällä nyt on laskeskellut tähän sitten esimerkiksi nyt kun siinä oli välyys 0,22, se on just se alarajalla. Siellä oli 1,95 milliä paksu säätöpalaväli, niin mä etin täältä sitten 1,90 siihen, niin siihen saa sillä 0,28 välyksen jne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 säätöpalaa mä joudun hommaamaan nyt pakopuolelle 1,80, 1,74, 1,79. No imupuolelle en ole vielä laskenut. No tuohonkin esimerkiksi tarvii tuon 1,83, 1,83, sitten tuohon no periaatteessa 1,85, 1,84, sitä luokkaa. Ja sitten tuonne alimmaiseen vielä 1,83 tarvii nyt 3 kappaletta ainakin. Joo. Periaatteessa tuokin menee 1,83 tuo pako. Siihen jää sitten välystä 0,25, mikä on toleranssissa, mutta pitää nyt ruveta metsästä. Katsoo vielä, että onko tuo paikallinen moottoripyöräkorjaamo auki ja käy kysyä niiltä, että olisiko niillä myyä näitä muutamaa kappaletta. Alright, eli mulla jäi 7 säätöpalaa vaille jäi 4 kappaletta 185
eli 1,85 milliä ja sitten 2 kappaletta 1,80 ja sitten 1 kappale 1,75. Ei ihan tuosta lähimmältä moottoripyöräkorjaamalta löytynyt eikä oikein mistäkään, mutta sitten Oulussa siinä Maikkulan nesteen vieressä siinä Speedhouse. Sieltä löytyi. Kiitoksia sinne pääsee jatkamaan tätä ja saa pian tämän runkoon takaisin tämä moottori ja pääsee sitten tekemään johtosarjaa, koska siinä mulla varmaan kans menee aikaa paljon. Laitetaan vähän öljyä tuonne paininkuppien alle. Toki nyt kun nämä laitetaan paikalle, niin pitäähän nuo välykset vielä uudestaan mitata ja katsoa, että asettuko ne toleransseihin. Teoriassa ainakin pitäisi asettua, mutta eipä sitä koskaan tiedä. Öljytään nämä tästä hyvin. Joo, nääpä rupean latomaan nämä kupit tänne paikalle. Noin. Ne on paikallaan nyt. Täytyy tuo laittaa nyt tuohon hollillensa tämä. Se näkee tuo ajoitusmerkki tänne koppa paikalle. Ajoitusmerkit näkee. Toki on mun ite tussilla tekemä merkki, että jospa se on riittävän tarkka. Tosiaan oli hyvä käydä siellä Speedhousella siellä sen verran asiantuntevalta vaikutti porukka, niin sai aika paljon hyviä neuvoja. Esimerkiksi tähän ketjuun, kun mä mietin, että tämä vähän tuntuu turhan kireältä tämä ketju, niin sain vinkit, että miten sen pystyy tarkistamaan, että se ei nyt liian kireä olisi. Ja sitten, että myöskin se, että jos se tuntuu liian kireältä, että muistaa katsoa, ettei tänne mihinkään jää pussille se ketju tänne alle. Katsotaanpa nyt. Laitetaanpa nämä nokat paikalle, niin näkeepi sitten, että pitääkö meillä lähteä ketjukauppaankin. Joo, kyllä tämä äkkiseltään katsottuna tämä tuntuu aivan älyttömästi liian tiukalta tämä ketju. Mäpä pulttailen nuo nokat tuohon kiinni. Nokat kiinni ja kun sen tuosta pitäisi... No en mä tiedä, on tuossa kyllä vähän välystä. Tää pulttailla nuo kiinni ja sitten pyörittää konetta vähän ja katsoa sitten, että vaikuttaako ne vielä liian tiukalta. Hetki. Meinasin mennä väärälle puolelle tämä. Mä olikin imuloko. Toki tähän tulee, kun tuo nokka painuu alaspäin nyt, kun se toki nuo venttiilit tuolla painattaa vastaan, niin tähän teoriassa ainakin pitäisi tulla pikkusen lisää löysiä. Noin. En vielä kerinyt mitenkään momenttiin sitä. Mä laitan nyt eka paikalleen nämä. Pyöräytetäänpä moottoria. Ei, kyllä tämä on minun saamieni ohjeiden mukaan niin aivan liian kireä tuo ketju. Aivan liian kireä. Täytyypä vähän funtsia nyt, että mitä tuon kanssa tekee. Tuohon pitäisi saada varmaan ainakin yksi lenkki lisää. En tiedä, myynkö tähän eri mittaisia näitä ketjuja.
Tää viimeksi kuvatuista klipeistä on nyt mennyt useampi päivä, se on hetkinen melkein viikko. Mä tilasin nyt pitemmän nokkaketjun tähän ja se tänään tuli, niin mä nyt mä tekin jo tuohon ketjun kiristäjä ja manuaalikiristäjälle tekin uudet tiivisteet. Nyt teen tähän uuden tiivisteen ja nakkaa uuden ketjun paikalleen ja toivon, että sillä saa kohilleen tuon ajoituksen. Siinä on pieni riski, että siinä se ei ihan kohilleen saa ajoitusta, mutta toivotaan. Mutta mä luulen, että tämän tietää jo jokainen. Kuulapäiväsaaralla tämä onnistuu vähän paremmin, mutta mä painoin nämä kohistustappien jäljet tähän paperiin ja sitten reikäturnalla löin niille reijät ja sen saa nyt tuohon kohilleen ja sitten naputtaa tätä lohkoreunaa vasten. Kuulapäiväsaara tosiaan olisi vähän parempi tähän, mutta se sitten leikkautuu itsekseen siitä oikean muotoiseksi tuo tiiviste. Ei ollut paikallisessa Motonetissä, ei ollut hyllyssä näitä, enkä jaksanut ruveta tilaamaan näitä tiivisteitä. Ne on niin näppärää kyllä tehdä itse, jos vähän viittii ja onhan ne halvempiakin. Sen verran nyt budjetti karannut noiden nokkaketjun ja kannen tiivisteen takia, kun eihän mä niitä nyt heti silloin ollut hoksannut ajatella, että semmoset joutuu todennäköisesti tähän hommaamaan, niin ne on aika kalliita ollut. Kokeillaan nyt edes jossakin säästää, vaikka nyt budjetilla tekee, niin en mä halua kuitenkaan, että tästä mikään semmonen tulee, että se on eka kiihdytys ja se on vainaa tää moottorin. Nämä tiivisteet ei sitä kuitenkaan aiheuta. Näissä viittiin vähän säästää. On tämä vähän työmaa, mutta leikkasinko vähän turhan naftin tästä. Sitten sisäreijälle sama operaatio tuossa vielä naputella tuo. Sitten mä naputtelen sillä, että näkyy nuo reijän paikat, että noilla reikäturnilla teen. Etten vahingossa se rekkierteitä. Tuo on vähän haaspaikka, mutta eipä se mitään. Sinne jää jälki, niin ne voi saksilla leikata loppuun. Ja tosiaan tein tuossa ketjun kiristäjän kohdalla sillä, että mä löin siihen yhden reijän turnalla. Sitten mä laitoin toisesta päästä pultilla sen kiinni, sen pelkän tiivisteen ja naputtelin niin paljon kuin siitä sain naputeltua. Ja sitten toisen pultin reijän paikan kanssa naputtelin siihen, niin sitten sai siihen tehtyä turnalla sen toisen reijän ja sitten siitä kiinni ja naputtelin loppuun sen reijän. Se tuo sisäreikäkin leikkautuu ihan hyvin. Ja tosiaan semmonen, tähän olisi ihan näppärä olla semmonen pieni kuulapäävasaara, millä tätä naputtelee. Ja tätä ei tarvitse sitten kovasti naputella. Malt is valt. Niinkö englanniksi voisi olla. Maltti on valtti. Mutta tämäkin on niin vanha kikka, että mä oon ihan varma, että ainakin suuri osa, joka katsoo tätä videota, niin tietää jotain valmiin. Noin, se pois tehty. Sitten terveitään tämä irti tästä, menee poikki ja uusiksi koko homma. No, sillä hinnalla mitä tämmönen yksi tiiviste maksaa, niin saa aika paljon tiivistepaperia. Pikkusen joutuu täältä saksilla parsimaan, ei ihan reunoihin asti joka paikassa päässyt, mutta kohtalaisen hyvin onnistuu. No niin, siinä on tiviste. Ja mihin tämä nyt kohistaa tämä kamera? Se näyttää siltä, niin kuin siihen voisi istua jopa. Niin kuin se olisi tehty siihen. Aletaanpa laittamaan nokkasysteemejä takaisin. Missähän järjestyksessä nämä oli järkevää tästä laittaa. Ainakin tuo kampiakselille tuo pyörä. Varmaan ekana järkevä. Kuinka mulla on kädet taseessa. Olihan tämä nyt varmasti se pitempi ketju. Noin vain. Sitten laitetaan tää laahain tänne.
Tällä ei mahtanut olla mulla tiedossa mitään momenttia, mutta laitetaan sillä, että se ei mene poikki, mutta pysyy. Tämä kiristimen puolen laahain. Se oli muistaakseni 10. Se tuokkaan kannata ähkytiukkaa vettä. Tuo on nyt tuolta varmuilla oikein tuolta alhaalta tuo. Sittenhän se olisi pakonokka paikalleen ja uraidi. Siitä se vois mennä. Ehkä. Joka asia pitää aina muistaa sanoa ehkä. Sillä voi kumota sitten epäonnistumisen. Kyllä se vaikuttaa tosi jutulta se, että vaikka tämä on niinku ihan vain pykälää pitempi ketju, eli kun näitä kahdellenkin välein näitä pittuksia näissä, niin kyllä tämä on liian pitkä. Tästä loppuu kiristysvara. Niin se on 13, miten se joku sanoo tuolla Facebookin kommentissa, 13 milliä per lenkki aina. Pitempi. Tuumaustauko nyt. Joo, kyllä mulla on nyt sattunut laskuvirhe ketjun pittuessa. Tai sitten vaikka mä tän niin monesti puria kasasin sillä vanhalla ketjulla, niin mulla on siellä joku virhe sattunut, koska nyt täällä on jakokohdilla, täällä on näin hirviä pussi tätä ketjua, tämä ei millään riitä kiristysvara. Tai sitten tilasin kuitenkin väärän mittaisen ketjun. Tuo pitäisi olla 126 lenkkinen tuo alkuperäinen ja tämä pitäisi olla 128 lenkkinen. Niin mulla täytyy nyt laskea nuo lenkit vielä varmasti uudestaan ja kokeilla vielä sillä alkuperäisellä ketjulla, koska täällähän on heti monta lenkkiä ylimääräistä täällä. Mitä tämä niin olisi sitten pitempi tämä 2 lenkin, eli se olisi silloin tuo väli 13 milliä. Tää ottaa tuohon pöydälle nuo molemmat ketjut nyt ja vertailla niitä ja laskeskella ja miettiä, että tilasinko minä väärän ketjun vai tuliko mulle väärä ketju vai onko mä nyt ihan kuseessa tämän homman kanssa. Tuli paljon myös kommentointia yhteen kyselyyn, että on laitettu noita paksumpia kannentiivisteitä ja se on mennyt vakioketjulla. Mutta mä en itse saanut sitä menemään. Täytyy vielä kokeilla. Tämmöstä se onko amatööri rakentaa. Niin tässä tulee tämmösiä oho-hups-hommia. Ja sitten se, että onko mulla mennyt nyt turhaa rahaa, nimittäin ei tuo mikään ilmainen ketju ollut. Se oli yli 80 tuo ketju. Toki se ei ole nyt käytössä ollut, että en tiedä saako sitä palautettua, vaikka kun se on tuolla paikallaan käynyt, mutta eihän siinä nyt sen kummempaa, samanlaisessa varastoreissussa se edelleen on. Joo, eli tää on niinkö 13 milliä pitempi ketju äkkiseltään. Vertailin näitä tuossa ja kattelin näitä lenkkejä, niin siellä on yksi tämmönen lenkki ja yksi tommonen välilenkki lisää. Eli se 3 tapin matka periaatteessa pidentää. Se on noin 13 milliä, mitä tää on pitempi. Ja silti se tekee noin ison pussin tonne. En tiedä. Mä kokeilen tuota vanhaa ketjua vielä. Ei sitä tuolla pitkällä ketjulla millään saa tai sitä ei saa millään passaamaan ton. Ei millään sekään. Mäpä kokeilen vielä tätä oikein ajan kanssa, ajatuksen kanssa vanhaa ketjua sinne sovittaa, niin jos se ei piisaa, niin en tiedä, mitä sitä sitten. Mietitään sitä sitten. Joo, todettavaa se on, että kyllä tuo tiukka tuonne on, mutta ei tässä ole muuta vaihtoehtoa kuin laittaa tuolla, koska tuo on seuraavaksi pitempi ketju tuo 128 lenkkinen ja se on sitten heti niin reilusti pitkä. Täältä ei ole pussilla eikä se mistään ole
kaksin kerran tuo ketju. Se ei auta kuin uskoa, että se on tuo laitettava ja se täytyy toivoa sitten, että se ei nyt liinkiriä ole, että se heti ensimmäisellä käynnistyksellä paukahtaisi poikki. Tää aika kevyesti tässä pyörii. Että en tiedä onko tuo sitten niin paha. Mutta siihen se on laitettava. Ei auta. Täytyy kysyä, saako tuon palautettua tuon pitkän ketjun. Mä käytin sitä vaan paikallaan, mutta kun eihän se käynyt edes kirjalla eikä mitenkään. Niin mä en usko, että siinä mitään vikkaa on. Jos se tuollain sormitiukkuuteen vettään, onko se liian tiukka? Sillä, että se, jos se tuo millin nousee tuolta irti tuosta lohkosta, niin olisiko se siinä sitten hyvä. Mutta tämäkin ketjulinja menee ihan suoraan molemmat. Kun mä kokeilin silloin aikaisemmin, irrotin nämä laahaimet ja kiristimet, tai molemmat nuo laahaimet irrotin tuolta pois. Kokeilin kasata sillä lailla, että onko siellä kato lenkki tuolla ketjussa. Niin ne oli siltikin tosi tiukat, eli periaatteessa se on löysimmillään silloin, kun tämä juuri koskettaa tämä kiristin tuo. Mä en tiedä milloin tähän on vaihdettu tämä nokkaketju. Mä en usko, että tämä alkuperäinen on, koska tuolla venttiilikopan sisäpinnalla sinne on kaiverettu nimikirjaimet ja vuosi 07. Tää on 09 tuotu Italiasta, käsittääkseni tää pyörä, niin mahdollisesti siellä joku tehnyt sen remontin. Ja se voi olla, että tuo on sen verran vähän ajettu ketju vielä, että se ei ole venyyn. Että muilla, jotka on näitä laittanut paksuja kannentiivisteitä, niin niillä on vähän venähtäneet ketjut ollut. Mutta mä laitan nyt tällä tämän nippuun ja sitten pitää tuota lohkoa vähän pestä ja en tiedä, mulla haluttaisiin hirveästi maalata mustaksi nämä. Mulla on tuolla mustaa moottorimaalia, mutta mä en tiedä, on se niin hirviä työmaa tässä tällä lailla. Jos ne olisi erillään lohkon purkais ossiin palasiksi, niin sittenhän tuossa näppärä peseskellä ja maalailla, mutta katsoa nyt. Pihalla on niin hirviä pakkanen, ei vitti ruveta painepesuria virittelemään. Minä vähän sen enimpiä tuosta yritin siistiä. Mutta ajattelin, että voisi ruveta mallailemaan vaikka tähän moottoria paikalleen runkoon. Onhan se nyt törkynen tuo moottori, mutta varmaan ehkä käytän irti sen vielä tuosta rungosta. Sehän ei nyt kovaa homma on. Niin sitten kun paremmat kelit antaa myöden. Sitten pesäsin tuossa pihalla. Nyt mulla pitää vaan ruveta muistelemaan, että mikä pultti meni mihinkin. Onko mulla ylipäätään tallessa ennen? Onhan niitä jossakin täällä. Sitä kun näitä vanhoja vekoottimia rappaa, niin täällähän oli mistä menee tuohon moottoriin kiinni tuolta lohkosta on kierre mennyt. Siinä oli, katsoo tätä polttia, niin tämä on ollut jollakin liimalla kiinni. Tämä nimittäin, tai siellä on kierre tullut mukana, kun pyörittänyt viimeksi tää auki. Elikäs. Tuohon mahtuu kyllä isompi kierre tekemään, isomman kierteen tekemään tuohon, mutta en tiedä mahtuuko tuohon isompi pultin kanta tuohon. Täytyy nyt vähän tutkia näitä, mutta mä luulen, että tässä on yhdelle videolle jo ihan materiaalia ainakin jonnin verran, kun oli tuo ketjun kanssa painiminen ja venttiilin välyksien säätö ja nämä. Mä nyt rupean miettimään, mitä mä teen tuon kierteen kanssa ja katsotaan sitä sitten seuraavalla videolla, että kiitoksia niille, jotka näitä kattelee ja muistakaa tilata, koska tässä ei todellakaan ole mitään aikataulua, miten mä tätä teen. Mä teen silloin kun kerkiän.
niitä tulee silloin, kun sattuu tulemaan. Mutta kiitoksia tästä ja jatketaan sitten taas seuraavassa videossa.